Tänään me testataan, voiko Taffelin popcornia paistaa Fort Mondeolla. Tarvitaanko me sitä rautalankaa? Pysyisköhän se vaan tossa? Toivotaan, ettei tää vitun paska syty palamaan. This side up. Mut jos noissa mikrossakin pitää olla aika kauan, niin kauankohan niiden pitää olla tuolla? Eihän se tossa lämmennyt melkein ollenkaan. Emme tossa pidä. Tossa! Onks siinä lämmin? Oo. Se alkaa varmaan kohta poppailee, jos se niinku... Miten me saadaan se tuonne kiinni? Ei tarvi. Tule kertomaan, miten me saadaan popcornit kiinni. Alright. Ne on tuolla noin. Miten me saadaan ne pysyä siellä? Rautalangalla. Onks sulla rautalanka? Kengän nauhalla. Tää, no vittu, onks mulla nippusiteitä? Ei oo. Mirolla on sitä vitun nippu, tai sitä rautalankaa. Eikö se oo perrontissa? Laita luukko kiinni. Nippusiteillä varmaan, tai no nippusiteillä kyllä pomahtaa paskaksi, ellei laita rautalanka nippusiteillä. Mikä vittu tää on? Toi niin vitu... Mitä vittu, täällä on juustopallo. Miks vitussa mun autossa on juustopallo? Mira! Se kuule. Se on HC Traveller vittu. Mira! Oli tää sen Kawasakissa jotain vittu, joku perus klemmari tai joku. Mira! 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 Eikö sitä vielä kalottanut tuota paistaa? Mitä te olette nopeita? Että... What up? Mitä mä huudan? Mä en juo mitään... Meidän vittu suhun ei mitään omoa tunne. Muista just usein sun hoidaan edestä. Jep. Kato, mitä munat! Mihin meette? Niin siinä olisi ihan hyvä lenkki. Mahtuu tuppaan toisellekin puolelle. Vitu Janne, saatana. Voitaisiin lämmittää tää, saadaan samalla vittu päärynäteet. Tai siis se on vaan mun henkilökohtainen ehdotus. Mitä vittua mies tekee? Tuleeks tää onnistumaan? Ei vitus. Niin, niin. Mitä tää saa poikkeen? Mitä tää saa poikkeen? Pure sitä, pure. Mitä vittua? Ihan perus pureminen, Arsi, pure sitä. Mitä vittua te syötte näitä? Paavo se, en minä. Olemme pysähtyneet tänne. Täällä haisee vähän palanu. Ja nyt me katsotaan, että vittu, palaako moottori. Ilmiliekeissä. Onko sä edes tehnyt mitään? Se ei oo tehnyt yhtään mitään. No ei niin. Mä luulen, ettei toi riitä toi lämpötila. Ei vitus. No niin, minäkin. No. Vastaus on, ei voi Mondeolla polttaa pitää popparia. Missä vitussa se on? Tuolla. Kato, se on harvinainen metsäapina.